Autoni edessä on ollut pysäköitynä auto viime tiistaista lähtien. Se on vuosimallin 2015 sedan, hyvin pidetty, puhdasmoottorinen ja lähes uusilla renkailla. Omistaja kertoi minulle käyneensä jo 2 korjaamossa ja molemmissa hänelle sanottiin sama asia. Akku on vaihdettava, herra. Teillä ei ole muuta vaihtoehtoa. Hän näytti minulle hinta-arvion. Uusi akku, asennus, työkustannukset, verot, $480. Hän kysyi minulta, voisinko tehdä sen halvemmalla. Sanoin hänelle, etten aio tehdä siihen mitään vaihtoa, koska se mikä siinä oli, ei ollut akkuongelma. Pyysin häntä antamaan minulle pari tuntia ja palaamaan iltapäivällä. Kun hän palasi, auto käynnistyi ensimmäisellä yrittämällä mukisematta, ikään kuin sillä ei olisi koskaan ollut vikaa elämässään. Laskutin häneltä $3. En laittanut siihen uutta akkua, en puhdistanut akkunapoja. En tehnyt sille minkäänlaista maagista tai elektronista säätöä. Ainut asia, jonka tein, oli yksinkertainen testi, jonka kuka tahansa 2 kädellä ja $3 taskussaan varustettu henkilö voi tehdä omassa autotallissaan alle 10 minuutissa. Ongelma ei ollut akussa. Se oli kaapelissa, joka menee akusta moottoriin. Ja sitä kaapelaa ei vaihdeta. Se korjataan. Ja korjaus maksaa $3. Aion näyttää teille tarkalleen, mitä tein. Siinä järjestyksessä kuin sen tein, mitä se maksaa ja mistä sen saa. Koska se mitä sain selville vuosia sitten vaihdettuani satoja akkuja tarpeettomasti, on, että autoteollisuudella on pieni salaisuus. Ja tuo salaisuus on se, että suurin osa ongelmista, jotka vaikuttavat johtuvan akusta, eivät johdu akusta. Ne johtuvat liitännästä. Ja liitännät korjataan, niitä ei korvata uusilla. Mutta kukaan ei aio sanoa sitä teille, koska korjatusta liitännästä ei laskuteta $480. Pysykää kanssani. Koska tämän videon lopussa tulette tietämään tarkalleen, miten testaatte akunne, miten löydätte todellisen ongelman ja miten korjaatte sen halvemmalla kuin mitä lounas maksaa. Ja autonne tulee kiittämään teitä siitä, ettette vaihtaneet siihen osaa, jota se ei tarvinnut. Nyt, ennen kuin näytän teille sen osan, joka todella muuttaa kaiken, tekniikan, joka muuttaa tämän $3 testin järjestelmäksi, jota voidaan soveltaa mihin tahansa autoon, missä tahansa tilanteessa, minun on mainittava jotain. Kaikki mitä näytän teille tänään on vain yksi luku paljon laajemmasta arkistosta, jonka olen kerännyt korjaamo vuosieni aikana. Kutsun sitä käytännön mekaanikon kompendiumiksi. Se on 3 nidettä, näitä yksinkertaisia testejä, diagnostiikkajärjestelmiä, joita suuret korjaamot eivät halua teidän tietävän, temppuja osien käyttöjen pidentämiseksi, korjausmenetelmiä, jotka isoisänne tunsi ulkoa, ja sähköasennuksia, jotka kuka tahansa voi tehdä autotallissaan ilman erikoistyökaluja. Videon katsojille on tällä hetkellä erikoistarjous. Löydätte linkin kuvauksesta ja QR-koodin näytön oikeasta yläkulmasta. Se on se loppuosa salatusta tiedosta. Mutta palataanpa akkuun, koska se mitä aion kertoa teille nyt on se palanen, joka muuttaa kaiken. Mennään suoraan asiaan. Suurin osa ihmisistä ajattelee heti akkua, kun heidän autonsa ei käynnisty. Se on loogista. Akku antaa ensimmäisen sysäyksen, jotta moottori käynnistyy. Jos moottori ei käynnisty, akku on ensimmäinen epäilty. Mutta kerron teille epämiellyttävän totuuden, jonka opin laitettuani käteni moottoreihin 25 vuoden ajan. Yli 60% kerroista, kun joku sanoo minulle, minun täytyy vaihtaa akku, ongelma ei ole akussa. Se on matkalla, jonka sähkö kulkee akusta käynnistysmoottoriin. Sähkö on kuin vesi. Jos teillä on vedellä täytetty letku ja puristatte sitä yhdestä kohdasta, vesi ei tule yhtä suurella voimalla loppuun asti. Niin yksinkertaista se on. Auton sähköjärjestelmä toimii samalla tavalla. Akku tuottaa virran, mutta tuon virran täytyy matkata kaapeleita pitkin, kulkea liitäntöjen läpi, mennä napojen läpi ja saapua käynnistysmoottoriin.
Jos missä tahansa näistä kohdista on vastusta, vähän ruostetta tai löysä kiristys, loppuun asti saapuva virta on pienempi. Ja jos virta on pienempi, käynnistysmoottori ei pyöri voimalla. Ja jos se ei pyöri voimalla, auto ei käynnisty. Ja silloin te luulette, että akku on tyhjä. Mutta tässä on temppu, jota korjaamot eivät teille kerro. Akku ei kuole yhtäkkiä. Akut kuolevat hitaasti. Ne menettävät tehoaan ajan myötä kuin lasi, joka menettää vettä pisara pisaralta. Jos autonne käynnistyi täydellisesti eilen ja tänään se ei käynnisty, se ei ole akku. Se on liitäntä, koska akut eivät vioitu yön aikana. Liitännät vioittuvat. Liitäntä voi löystyä yhden ainoan matkan aikana. Napa voi ruostua yhden ainoan sadepäivän aikana. Ja kun niin tapahtuu, koko järjestelmä kaatuu kuin korttitalo. Mä kerron teille, mitä tapahtui asiakkaalleni vuosimallin 2015 sedanin kanssa. Hän saapui korjaamolle sanoen, että auto toisinaan käynnistyi ja toisinaan ei. Että hän oli vienyt sen 2 korjaamoon ja molemmissa sille oli tehty akkustesti. Molemmissa testi antoi positiivisen tuloksen. Akku oli kunnossa, mutta molemmissa hänelle sanottiin, että varmastikin akku pätkii ajoittain ja että se täytyy vaihtaa. Huomaatteko? Testi sanoi akun olevan hyvä ja silti hänelle haluttiin myydä uusi. Se on kuin lääkäri sanoisi teille, että analyysinne ovat täydelliset, mutta aikoo silti määrätä teille lääkkeen. Siinä ei ole järkeä. Se, mitä tein, oli yksinkertaista. Otin esiin yleismittarini, joka on työkalu jännitteen ja vastuksen mittaamiseen. Se maksaa $12 mistä tahansa rautakaupasta. Laitoin sen jännitetilaan ja mitasin akun lepotilassa 12,6 volttia. Täydellistä. Sitten pyysin apulaistani yrittämään auton käynnistämistä samalla, kun minä mitasin jännitettä käynnistysmoottorista. Ja silloin ongelma ilmestyi. Kun apulainen käänsi avainta, akun jännite laski 11,8, mikä on normaali pudotus. Mutta jännite käynnistysmoottorissa laski 8,3. Yli 3 voltin ero. Mihin tuo energia katosi? Ei akkuun, koska akussa se oli. Se katosi matkalla. Kaapeleissa. Liitännöissä. Kohdissa, joissa sähkö kohtasi vastusta. Nyt tässä on se tieto, joka on $3 arvoinen. Maadoitusliitäntä, tuo paksu kaapeli, joka menee akusta auton koriin tai moottoriin, on kaikkein unohdetuin ja ongelmallisin. Kaiken akusta lähtevän sähkön täytyy palata siihen. Ja se palaa tuon maakaapelin kautta. Jos tuo kaapeli on löysällä, likainen tai hieman ruosteessa, virta ei palaa kunnolla. Se on kuin teillä olisi nelikaistainen moottoritie menomatkaa varten ja hiekkatie paluumatkaa varten. Sähkö ruuhkautuu paluumatkalla, eikä käynnistysmoottori saa tarpeeksi. Se mitä tein sedanin kanssa oli tämä. Etsin maakaapelin, joka menee akusta runkoon. Ruuvasin sen irti. Ja hienojakoisella hiekkapaperilla, joka maksaa $3 5 kappaleen paketilta mistä tahansa rautakaupasta, hioin metallipinnan, jossa kaapeli koskettaa runkoa. Sen jälkeen hioin kaapelin kengän, sen metalliosan, joka ruuvataan runkoon. Sen jälkeen hioin kaapelin toisen pään, sen, joka menee akusta moottoriin. Yhteensä 5 minuuttia hiontaa. Sen jälkeen ruuvasin kaiken takaisin tiukasti kiinni. Mitasin uudelleen ja jännite käynnistysmoottorissa oli noussut 11,5. Auto käynnistyi kuin ohjus. Omistaja maksoi $3 ja lähti hymyillen niin leveästi kuin pystyi. Tämän haluan teidän tekevän tänä viikonloppuna. Älkää ostako uutta akkua ennen kuin olette tehneet tämän testin. $3 hiekkapaperiin tai hienoon viilaan, 10 minuuttia aikaanne ja kaikkein yleisin käynnistysongelma ratkeaa koskematta akkuun. Annan teille täydellisen listan siitä, mitä tarvitsette, ja tarkan järjestyksen, jossa teidän täytyy se tehdä, jotta ette hyppää minkään vaiheen yli.
Ensin hankkikaa yleismittari, jos teillä ei ole sellaista. Sen ei tarvitsisi olla kallis. Kaikkein perustasoisin rautakaupasta, se joka näyttää pieneltä radiolta 2 metallikärjellä, on enemmän kuin riittävä. Ette tarvitse $500 ammattilaissarjaa, kunhan se pystyy mittaamaan tasavirran jännitettä, joka on se tila, jossa on symbolina suora viiva ja katkoviiva sen alla, se on jo riittävä. Se on se jännitetila, joka mittaa akun virtaa. Toiseksi, avatkaa autonne konepelti ja paikantakaa akku. Suurimmassa osassa nykyaikaisia akkuja on tarra, jossa lukee ostopäivä tai päivä, jona se asennettiin. Jos akunne on yli 5 vuotta vanha ja lisäksi akkunavat ovat turvonneet tai niissä on sininen pölykerros, kyllä, saattaa olla aika vaihtaa se. Mutta älkää tehkö sitä vielä. Tehkää testi ensin. Kolmanneksi, mitatkaa akun jännite auton ollessa sammutettuna. Laittakaa yleismittarin punainen kärki positiiviseen napaan, jossa on melkein aina punainen suojus tai plus-symboli. Musta kärki negatiiviseen napaan, jossa on musta suojus tai miinussymboli. Lukeman tulisi olla 12,4 ja 12,8 voltin välillä. Jos se on alle 12,4, akku voi olla tyhjentynyt. Jos se on alle 12, se on heikko. Mutta älkää pelästykö. Tyhjentynyt akku ei tarkoita kuollutta akkua. Voi olla, että se on ollut pitkään käyttämättömänä, tai että laturi ei lataa sitä kunnolla. Neljänneksi, mitatkaa akun jännite samalla, kun joku yrittää käynnistää auton. Lukema tulee laskemaan, se on normaalia. Mutta sen ei pitäisi laskea alle 10 voltin. Jos se laskee 9 tai 8, akussa on vähän tehoa. Mutta tässä tulee lopullinen testi. Viidenneksi, etsikää käynnistysmoottori. Se on metallinen lieriö, joka on kiinni päämoottorissa, yleensä alaosassa tai sivulla. Siinä on paksu kaapeli, joka tulee suoraan akusta, ja toinen ohuempi kaapeli, joka tulee virtalukosta. Laittakaa yleismittarin punainen kärki käynnistysmoottorin paksun kaapelin napaan. Musta kärki, ja tämä on tärkeä, mustaa kärkeä älkää laittako akkuun. Laittakaa se puhtaaseen maadoituspisteeseen, moottorilohkoon, pulttiin, jossa ei ole maalia, tai metallipinnalle ilman ruostetta. Nyt, samalla kun joku yrittää käynnistää auton, mitatkaa jännite käynnistysmoottorista. Tuon lukeman tulisi olla melkein sama kuin se, jonka mitasitte akusta käynnistyksen aikana. Jos akku laski 11,8 ja käynnistysmoottori laski 11,7, kaikki on kunnossa. Mutta jos akku laski 11,8 ja käynnistysmoottori laski 9,3, kyseessä on jännitehäviö, sähkö katoaa matkalla. Kuudenneksi, tuo jännitehäviö on melkein aina jossakin 3 liitännästä. Akun positiivisessa kaapelissa käynnistysmoottoriin, akun negatiivisessa kaapelissa auton koriin tai maakaapelissa auton korista moottoriin. Seuratkaa kaapeleita. Etsikää, mihin ne päättyvät. Jokainen löytämänne napa, jokainen piste, jossa kaapeli on ruuvattu metallipintaan. Ruuvatkaa se irti, hiokaa se ja ruuvatkaa se takaisin tiukasti kiinni. Ette tarvitse erikoistyökaluja. Kiintoavain tai jakoavain on riittävä. Ja hienojakoinen hiekkapaperi, se jota puusepät käyttävät, se joka maksaa $3, on kaikki mitä tarvitsette. Kun olette hioneet kaikki liitännät, toistakaa käynnistysmoottorin testi. Tulette näkemään, miten jännite nousee. Tulette näkemään, miten auto käynnistyy sellaisella voimalla, jota sillä ei ollut tunti sitten. Ja tulette huomaamaan, ettei akulla ollut mitään tekemistä asian kanssa. Sallikaa minun kertoa teille toinen nopea tarina, jotta näette miten yleistä tämä on. Eräs asiakas saapui lava-auton kanssa, joka oli ollut 3 korjaamossa. Kaikissa siihen vaihdettiin jotain. Akku, laturi, sytytystulpat. Siihen vaihdettiin osia yli $1,000 arvosta.
Lava-auto vioittui edelleen. Hän toi sen minulle epätoivoisena. Tein käynnistysmoottorin testin ja löysin 2 voltin häviön. Seurasin maakaapelia ja löysin löysän navan rungosta, juuri siitä kohdasta, jossa kaapeli on ruuvattu auton koriin. Joku, luultavasti jossakin aiemmista korjaamoista, ei ollut kiristänyt tuota napaa kunnolla. Kiristin sen, hioin pinnan ja lava-auto käynnistyi täydellisesti. Asiakas ei halunnut maksaa. Sanoin hänelle, ettei maksaisi minulle mitään, mutta että sanoisi ystävilleen, etteivät he ostaisi uusia akkuja tekemättä tätä testiä ensin, ja sitä haluan teidänkin tekevän. Nyt, tämä ei tarkoita sitä, etteivätkö akut koskaan vaurioituisi. Totta kai ne vaurioituvat. Tyypillinen akku kestää 3–5 vuotta. Tuon ajan jälkeen sen teho alkaa laskea, mutta ne eivät kuole yhtäkkiä. Kuolemassa oleva akku näyttää merkkejä. Käynnistys muuttuu hitaammaksi useamman päivän ajan. Valot himmenevät autoa käynnistettäessä. Moottori pyörii tavallista heikommin. Jos autonne alkoi vioittua yhtäkkiä, tänään se käynnistyi hyvin ja huomenna ei. Se ei ole akku. Se on liitäntä. Älkää antako heidän myydä teille uutta akkua, kun tarvitsette $3 hiekkapaperin. Aion puhua teille toisesta asiasta, jonka monet ihmiset jättävät huomiotta. Akun navat, ne 2 lyijynapaa, joihin kaapelit liitetään. Ajan myötä ne peittyvät ruostekerroksella, joka näyttää siniseltä tai valkoiselta pölyltä. Tuo ruoste ei ole vain likaa. Se on eriste, joka estää virtaa kulkemasta hyvin. Jos teillä on likaiset navat, sähkö ei matkaa hyvin. Mutta tämäkin korjataan samalla $3 hiekkapaperilla. Irrottakaa kaapelit akusta, aina ensin negatiivinen ja sitten positiivinen, ja hiokaa sekä akun navat että kaapeleiden kengät. Sen jälkeen liittäkää kaikki takaisin. Aina ensin positiivinen ja sitten negatiivinen. Tulette antamaan akulle uuden elämän koskematta siihen sisäisesti. Se, mitä yritän teille sanoa, on, että mekaaninen diagnostiikka ei ole mysteeri. Se ei ole jotain, mitä vain työtakkiset teknikot tietokoneineen voivat tehdä. Kuka tahansa, joka osaa käyttää avainta ja yleismittaria, voi löytää suurimman osan autonsa sähköongelmista. Ettekä tarvitse kalliita työkaluja. Ette tarvitse tietokoneskanneria. Ette tarvitse erikoiskorjaamoa. Tarvitsette $12 yleismittarin, $3 hiekkapaperin, 10 minuuttia aikaanne ja oikeaa tietoa. Ja tuo tieto, se joka todella toimii, on se, mitä jaan teille nyt. Suuret korjaamot eivät halua teidän tietävän tätä, koska jos te voitte ratkaista ongelman autotallissanne $3, ette aio maksaa niitä 480, jotka he laskuttavat akusta, jota ette tarvitse. Se on niin yksinkertaista. Kyse ei ole siitä, että mekaanikot olisivat pahoja ihmisiä. Suurin osa tuntemistani mekaanikoista on hyvää porukkaa, mutta he ovat loukussa järjestelmässä, joka vaatii heitä myymään osia, ei ratkaisemaan ongelmia. Ja tiedän, että tämä kuulostaa rajulta, mutta se on totuus. Vuosien kokemus on opettanut minulle, että teollisuus on suunniteltu myymään, ei korjaamaan. Ja siksi on niin tärkeää, että voitte tehdä nämä testit itse, koska kun ymmärrätte, miten autonne toimii, kukaan ei voi huijata teitä. Ja mikä parasta, nämä testit eivät ole vaikeita. Siihen ei vaadita insinöörin tutkintoa. Siihen vaaditaan harjoitusta ja kärsivällisyyttä. Ja halua olla lahjoittamatta rahojaan pois. Tässä jätän teille suunnitelman viikonlopuksi. Ottakaa esiin yleismittarinne, avatkaa konepelti ja tehkää käynnistysmoottorin testi. Kirjoittakaa numerot ylös, verratkaa niitä. Jos löydätte yli 0,5 voltin jännitehäviön, alkakaa hioa liitäntöjä. Aloittakaa maadoituksesta. Aina maadoituksesta. Se on liitäntä, joka laiminlyödään eniten ja joka aiheuttaa eniten ongelmia. Tehkää sen jälkeen muut liitännät. Ja kun lopetatte, tehkää testi uudelleen. Tulette näkemään eron.
haluan lopettaa tämän tähän. 25 vuotta sitten, kun aloin työskennellä ensimmäisessä korjaamossani, minulla ei ollut ketään opettamassa minulle näitä temppuja. Opin kantapään kautta, vaihtamalla osia, jotka eivät vaatineet vaihtoa, tuhlaten rahaa, jota minulla ei ollut, ja tekemällä virheitä, kunnes ymmärsin, miten autot todella toimivat. En halua teidän käyvän läpi samaa. Kaiken, mitä tiedän näistä testeistä, näistä yksinkertaisista diagnostiikkajärjestelmistä, olen kerännyt arkistoon, jota kutsun käytännön mekaanikon kompendiumiksi. Se sisältää yli 300 menetelmää, testiä ja temppua, joita olen käyttänyt korjaamossani ratkaistakseni ongelmia, joita muut korjaamot eivät osanneet ratkaista. Ja olen päättänyt jakaa sen, koska uskon, että ihmiset ansaitsevat tietää, miten heidän autonsa toimii, ilman että heidän täytyy maksaa siitä omaisuutta. Jos tämä video oli teille hyödyllinen, jos piditte tyylistä ja haluatte oppia lisää, minulla on teille erikoistarjous. Löydätte linkin videon kuvauksesta ja QR-koodin näytön oikeasta yläkulmasta. Se on täyspääsy kompendiumin 3 niteeseen. Siellä ovat kaikki tänään mainitsemani testit ja paljon muuta. Diagnostiikkajärjestelmät, yksinkertaiset korjaukset, työkalut, joita teidän ei tarvitse ostaa, ja salaisuudet, joita suuret korjaamoketjut eivät halua teidän tietävän. Teidän ei tarvitse ostaa mitään tänään. Mutta jos haluatte saada täydellisen tiedon, jonka oppiminen on vienyt minulta 25 vuotta, linkki on siellä. Ja jos ette, sekin on laadukasta. Sillä, mitä olen teille tänään näyttänyt, teillä on jo tarpeeksi aloittaaksenne rahan säästämisen ja ymmärtääksenne autollesi paremmin. Kertokaa minulle kommenteissa, minkä vuosimallin autonne on ja onko teillä ollut käynnistysongelmia. Minä luen kaikki kommentit. Ja jos teitte tämän testin, kertokaa minulle, miten se sujui. Haluan tietää, löysittekö löysiä liitäntöjä, hioitteko navat, käynnistyykö auto paremmin sen tekemisen jälkeen. Se on ero kuljettajan ja mekaanikon välillä. Kuljettaja vaihtaa osia. Mekaanikko löytää ongelman. Ja te voitte näillä työkaluilla olla oman autonne mekaanikkoja. Ensi kertaan. Pitäkää huolta itsestänne ja pitäkää huolta autoistanne. Ja muistakaa, että halvimmat työkalut ovat niitä, jotka ratkaisevat eniten ongelmia.